Nyt puhutaan mielipiteestä. Moi! Tervetuloa seuraamaan MP-sarjaa, sarjaa, jossa me puhutaan meidän mielipiteistä väittämiin. Tänään meillä on täällä vieraana Tuuli. Hi! Tervetuloa! Kiitos! Mites sulla on mennyt viime aikoina? Kiitos tosi hyvin. Mulla on ollut paljon tehtävää sekä niinku somejuttuja että musajuttuja. Mä oon valmistellut mun Tuuli 2.0 uutta tuloa ja mä oon siitä tosi innoissani. Semmosta. Sitä mä oon pääosin puuhaillut. Yes. Osaatko kertoa vielä millaisia biisejä siellä on? Nyt mulla on tosi tarkka visio sillä, että miten mä haluan sanoa ja miten mä haluan sanoa silloin, kun mä oon nuorempi, niin kaikki on ollut jotenkin niin uutta ja en tiedä, mä oon ollut vaan siis niin jotenkin lapsi, että ei mulla ollut vielä semmoista käsitystä, että kuka mä oon ja millainen artisti mä haluan olla, niin nyt on oikeasti tosi selkeä käsitys siitä, mikä on ihanaa ja mun omia tarinoita mun elämästä, niin yes, tosi innoissani on siitä. Yes. Tosiaan tässä MP-sarjassa on se idea, että me täältä vuorotellen nostetaan väittämä. Luetaan se ääneen ja sitten puhutaan meidän mielipiteestä, ollaanko me samaa mieltä vai eri mieltä sitten sen väittämän kanssa. Ja mä voin täältä nostaa ensimmäisen väittämän. Ootko valmis? Mä oon valmis. Mä vähän jänskättää. No muakin oikeastaan jännittää vähän. It's like heart is pounding. Joo. Eli Beyoncé on yliarvostettu. Oot sä samaa mieltä vai eri mieltä? Tuota noin. Siis pakko myöntää, vaikka musiikkia seurailenkin paljon ja itsekin olen artisti, niin Beyoncén ura ei ole mulle mitenkään super tuttu. Musta tuntuu, että mä en ole ihan niin kuin hänen musiikkityyliin ehkä niin kuin ollut niin, tiedätkö, kiinnostunut siitä. Joo. Mutta siis hienon uranhan se on tehnyt oikeasti. En mä tiedä, musta tuntuu, että mä en kyllä ehkä ole samaa mieltä sitten. Millaisia esikuvia sulla sitten on musiikissa? Demi Lovato on mun niin kun, idoli. Siitä mä tykkään. Mun mielestä se on ihanaa, miten se on niin kuin käyttänyt ensinnäkin sen platformia tosi monien tärkeiden asioiden tuomiseen. Ja totta kai se on laulullisesti, siis on niin mahtava laulaja. Siis sen laulutekniikka on ihan insane. Joo, mä itse taas mä oon sitä mieltä, että Beyoncé ei ole yliarvostettu. Että jotenkin se, millainen se on esiintyjänä ja miten se on jotenkin niin kun, muuttanut sitä sen niin kun, tyyliä tässä niin kun, vuosien mittaan, niin mun mielestä se on tehnyt sen silleen tosi arvokkaasti. Eli me ollaan tosiaan samaa mieltä, eli meidän mielestä Beyoncé ansaitsee kaiken arvostuksen, mitä on saanut. Kyllä. Ja tosiaan täältä myös selviää, että mitä nuoret ovat vastanneet tähän väittämään, eli me ollaan kouluvierailuja yhteydessä kysytty myös nuorten mielipidettä. Mä olen vähän jänskettä, kyllä nähdä tää. Jep. Tää selvittää sen, että ollaanko me niinku niin tarpeeksi Gen Z vai ei. Kyllä. Ja Beyoncé on yliarvostettu 83% mielestä, eli enemmistö on sitä mieltä, että Beyoncé on yliarvostettu. Mielenkiintoista. Tiedän, mikä minusta tulee isona. Eli tiedät sä, Tuuli, mikä susta tulee isona? Jos mä olisin vastannut tähän 10 vuotta sitten, niin mä olisin sanonut, että kyllä, tiedän, että silloin mä haluaisin olla laulaja ja sitten se unelma kävi toteen. Mutta sitten taas nykyään, niin musta tuntuu, että en, koska musta tuntuu, että mulla on niin monia semmosia suuntia, mihin mä voin mennä. Esimerkiksi just nämä somejutut tai esimerkiksi lakiopinnot, että sillä on kaksi eri ääripäätä in a way. Niin en mä tiedä, tiedätkö mikä musta tulee isona. Eikä mun mielestä välttämättä tarvitse tietääkään. Tai että mun mielestä se on ihan ok. Välillä ehkä siihen tulee semmoinen paine, että pitäisi tietää. Niin ei tarvii. Kaikilla on niinku oma aikansa. Kyllä. Mäkään en tiedä, mikä musta tulee isona. Koska vaikka siis mä oon nyt teen töitä, mä oon vähän niinku iso, mut mä sille mietin, että mä pystyn aina oppiin uutta, mä pystyn aina niin kun kouluttautuu uudestaan ja mä voin vaikka joku päivä olla astronautti, jos totta mä haluan opiskella astronautin työn itselleni. Eli mun mielestä kukaan ei ole koskaan iso. Ja nyt selvitetään, mitä nuoret ovat siitä mieltä. Nuoret, ketkä tietää, mitä he haluavat olla isona, niin heitä on 57%, eli enemmistö. Ja eri mieltä taas on 43%. Mutta aika tasoissa noin kyllä menee. Joo. Mm-hmm. Kyllä aika tollain 50-50, mutta kyllä mä silti niinku on vähän yllättynyt sille, että noinkin moni nuori niin tietää. Mutta eikä se on hyväkin asia, että on sillai, ainakin jonkunlaisia just tavoitteita elämässä ja semmoista niinku kuvaa. Et se on mun mielestä aina parempi kuin se, että ei olisi niinku mitään. Niinpä, joo, samaa mieltä. Mm. Olen kohdannut itseeni tai muihin kohdistuvaa kiusaamista somessa. No tähän semmonen 110% kyllä. Joo. Niin, itseni kohdalla kyllä. Siis joo, ehdottomasti. Musta tuntuu, että se on hassu, miten ehkä niinku sitä ajattelee itsekin, että se niinku kuuluu siihen, mitä mä, oon, niinku, tai mitä mä teen, että mä teen somea ja joo musiikkia. Mutta eihän se niinku pitäisi kuulua siihen. Mm. Siis sillä että eihän niinku tommoinen somekiusaaminen ole ikinä oikeutettua. Mm. Ei, niinku, ei kenenkään toimesta.
Että se on tosi ikävää ja mä oon siitä kyllä paljon puhunutkin somessa. Jotenkin mun mielestä ihanaa, että some voisi olla kaikille niinku turvallinen paikka ja semmoinen niinku positiivisuuden joo. paikka. Ja musta tuntuu, että mitä niinku enemmän on seuraajia tai mitä enemmän on julkisempi, niin sitä enemmän ihmiset kokee, että sua voi niinku kiusata. Tai jep, että, on sellainen niinku maalitaulu tietyllä tavalla, mikä on kans hassua, koska niinku kaikki on ihan samanlaisia ihmisiä. Mm, niin se, että mä jotenkin aina yritän saada ihmiset ajattelemaan sitä, että haluisit sä, että susta puhutaan tolla tavalla tai haluat sä, että sulle huudellaan. Ei kukaan halua sitä. Eli me kumpikin ollaan samaa mieltä, että ollaan kohdattu kiusaamista. Kyllä. Nuoret on samaa mieltä, eli 61% on sitä mieltä, että ne on kohdannut itseen tai muihin kohdistuvaa kiusaamista somessa. Mä olisin ehkä odottanut, että olisi ollut isompi prosentti, mutta niin on hyvä näin päin. Joo. Hyvä näin päin. Mäkin odotin, että se olisi ollut isompi, mutta mä kanssa mietin sitä, että ehkä sitä ei myöskään osata tunnistaa sitä kiusaamista. No, tämä on kans se, jep. Siis musta tuntuu, että se raja on tosi häilyvä. Mm. Siis se, että ihmiset helposti ajattelee kiusaamisen, että kyllä nyt mielipiteen voi kertoa, tiedätkö? Niin. Siis sillä lailla, että se jotenkin, sillä annetaan tommonen tekosyy. Joo. Vaikka se, että jos oikeasti oot ilkeä toiselle, niin it's not cool. Kyllä. Ja se on kiusaamista, se ei ole niin kuin mielipiteen kertomista. Joo. Seuraava väittämä on, että tykkäys- ja seuraajamäärillä on merkitystä. No mitä sä oot mieltä? Onko sillä merkitystä? Mä kovasti aina ajattelen niin, että ei oo. Mä en ikinä elämässäni ole arvottanut ketään sen perusteella, mutta tietyllä tavalla psykologisesti sillä on joissakin tilanteissa. Ehkä niinku just jotkut ihmiset, kenellä saattaa olla semmoinen vähän pinnallisempi käsitys, ylipäätään niin kuin ehkä elämästä, niin saattaa olla, että ne sit niin kuin arvottaa sitä, että sä oot jotain, jos sulla on seuraajatykkäyksiä. Mutta se on tosi väärä ajatus mun mielestä, koska kenenkään arvo ei määrity jollakin applikaatiolla, mikä on hirveästi rinnakkaistodellisuus. Se ei ole oikeaa elämää. Ja ihmiset helposti ajattelee, että se on oikeaa elämää, kun se on niin meidän arkipäivää. Niin sillä lailla kyllähän niin kuin esimerkiksi mulle taas niin kuin töiden kannalta tykkäys- ja seuraajamäärällä on merkitystä. Että kuinka paljon mulla on seuraajatykkäyksiä, niin mä voin saada työllistettyä itseäni enemmän niillä postauksilla ja tienata niistä enemmän. Et siinä mielessä taas on merkitys. Musta on, että mä vaan ajattelen niin ylipäätään elämässä, onko se niin tärkeä niin, asia, joo. niin se ei sillä siis ole. Mäkin, joo, mäkin lähdin tosta elämästä, mutta nyt mä menin tonne. Niin joo, ihan hyvä. Tässä on, niin kuin, tässä on monta näkökulmaa. Ja se on just, että mitenköhän sitä jengi on ymmärtänyt tämän. Mä sanon, että ei ole merkitystä. Mä koen, että tämä on niin yleinen elämän kannalta oleva juttu, minkä ei pitäisi kenenkään arvoa määrittää. Joo, mä kanssa niin kuin yksityishenkilönä, tai siis silleen, niin kuin, henkilökohtaisesti voin sanoa, niin kuin elämän kannalta ei ole merkitystä, mutta sitten kenties just jos edustaa jotain yritystä tai jotain, niin ehkä silloin. Samaa mieltä 38%, eri mieltä 62%. Eli niin, eli monet on sanonut, että ei ole merkitystä 62%. Joo. Hyvä niin, hyvä niin. Ehkä se on just ajateltu tällä elämän kannalla, toivottavasti. Et se on ehkä ajateltu just silleen, niin kuin omasta. Että onko itselle merkitystä. Kyllä. Joo. Aika mielenkiintoista. Tämä oli hyvä väite. Joo. Tosi hyvä. Ja Tuuli, jos sä nostat sieltä seuraava ja luet sen ääneen. No niin. Seuraava väittämä on, että pesen hampaat vasta aamiaisen jälkeen. Mä oon eri mieltä. Mä pesen hampaat aina heti ensimmäisenä, kun herään. Okei. Okay. Koska mun mielestä se jotenkin tulee sellainen fresh olo. Mm. Ja helposti myös, jos sen jättää viimeiseksi asiaksi aamupalan jälkeen, niin sä oot niin kuin more likely, että sä et tee sitä. Joo. Esimerkiksi silloin, kun mä olin lapsi ja mä lähdin kouluun johonkin ykkösluokalle, niin silloin mä pesin hampaat aina viimeisenä aamupalan jälkeen. Ja mä saatoin joskus unohtaa sen, kunnes mä sitten pieni Tuuli tajusi, että se pitää tehdä joka aamu, joten mä olin sillä, että mä tein sen heti pois huolesta. No niin. Ja sit se on vaan jäänyt tavaksi. Et mun mielestä kyllä niin ehdottomasti ennen aamupalaa. Joo. Ja musta tuntuu, tai siis mulla ei ole mitään tutkimusta, mitä mä sanon tähän, mutta musta tuntuu, että toi on se oikea tapa tehdä niin. se. Mut mä itse siis mä pesen vasta sen jälkeen, kun mä oon syönyt, koska mä syön aina aamulla, niin sit mun mielestä se jotenkin tuntuu oudolta silleen lähtee ilman, että pesee hampaita niinku. Niin. Sen ruoan jälkeen. Eli joo, mä pesen hampaat vasta aamiaisen jälkeen. Vielä mutta katsoa, kyllä, nyt selvitetään, mitä nuoret ovat vastanneet. Kyllä, 64% on samaa mieltä tästä ja sitten 36 on eri mieltä. Et kyllä täältä löytyy niitä niin kuin minunkin tiimiin meneviä ihmisiä. Ja mä oon vähän myös tiimimpi. No niin, eli siinä oli tosiaan kaikki väittämät ja siinä oli myös mun ja Tuulin MP:t näistä väittämistä. Muista kommentoida tonne alas, että mitä mieltä sä olit näistä väittämistä. Ja muistakaa, että jokainen on oikeutettu omaan mielipiteeseen, eli ei tarvitse olla samaa tai eri mieltä meidän kanssa. Yes. Kiitos Tuuli, kun tulit mukaan videolle. Kiitos paljon, oli ihanaa. Yes, ja nähdään ensi videossa. Moi moi! Bye!